Terve! Muutto- ja kuljetuspalvelu, talonmiespalvelut, puutarhapalvelut. Toimimme Tampereella, oli sitten neekerinmusta yö tai lumivalkoinen. Tänään 29. tammikuuta. Lämpötilat 1 ja 2 asteen pinnassa. Hetken aikaa oli jääkaljamaa, mutta kuten näette, talkkari Tampereelta hoituu paikalle. Satoi tai paistoi, vaikka tosiaan neekerinmusta asfaltti alla kumisten nastojen vain naksuessa ja liikennevalojen läiskyessä. Joten yhteystiedot videolla ja blogeissa talonmiespalvelu@gmail.com ja käteismaksu toistaiseksi pääperiaatteella 50 per alkava tunti ja pieni siirtymäkulu. Homma pelittää kivasti. Kaikkea hyvää, ollaan yhteyksissä. Jatkamme matkaa nyt Hervannan valtaväylällä. Se on